Niklas Anttila ja Lukas Rokkanen, kolmas kilpailupäivä takana. Mitkä päällimmäiset mietteet tuulisen lauantaipäivän jälkeen? No sen verran miten voin sanoa, että puttaminen on tänään tosi vaikeaa, kun tuulee noin paljon ja tuuli pyörii, niin ei oikein saa luettua, että mistä päin tuulee, ja silloin on vaikea putata niin kuin, jopa niin kuin ihan läheltäkin, että piti päästä rinkiin puttaa pöröä, ja sitten pöröä ei halusta enää. Joo, kyllä itse oikeastaan ihan sama, että heti kun oli ne 4 metriä, niin oli toisessa kädessä B-modelli ja toisessa A3 väärinpäin, että sit tietää, että kun mietitään niiden kahden ratkaisun välillä, niin sit tuulee aika kova. Tuliko paljon yllätyksiä tuolla lausteen kummutteet ja paljon pyörteitä, niin aiheuttiko ne harmaita hiuksia tänään? No kakkosväylä ainakin. Se oli heti alkuun semmoinen, että heitettiin periaatteessa kaikki ihan hyvää linjaa ja kaikki kiekko käyttäytyi ihan eri lailla. Että siinä ja joo, oli aika pyörä. Kyllä, ei tähän mitään lisäämään, että aika paljon pyöriä. Toivotaan, että huomenna tulee vähän vähemmän tuulta, niin pystyy pelaamaan enemmän omien vahvuuksien kautta. Mitä säätöksiä, kun lähdetään huomiseen finaalipäivään ja teidän kärkiryhmän täydentää enemmän tai vähemmän paikallinen kaksikko Niilo Hongisto ja Teemu Lampainen? No mä oon täällä nyt jo vuoden verran asunut, että mä tiedän, että turkulaisten on mukava pelata. Kyllä mä ootan huomista innolla. Tosi siistiä päästä kärkikortissa pelaa. Kyllä, samoin innolla odotan. Kiitos paljon, oikein paljon. Menestystä huomiseen finaalipäivään. Kiitos. Kiitti paljon.